Tervehdys, Tikka TV:n katselijat. Minä olen hetken laulaja Kaiho ja olemme täällä Provinssirokin takahuoneella. Täällä on joku ihme bändikki tässä täällä oikein on. Osku, terve. Antti. Poro. Kalevi. AJ. Opsa. Ja mikä on bändin nimi? Ground Frame. Meillä on täällä Ground Frame ja selkeästi toimittaja on taas tehnyt taustatutkimuksen kuntoon. Pojat soittaa mitä lie? Puuristorata metalli. Glamcore. Glamcore. Niin se oli. Industrial. Elikkä siis ihan mitä tahansa. Ihan mitä tahansa. Mikäs joo, ei se soittotaidoista ole kiinni. Joo. Joo, ei. Joo, joo. Ihan mikä tahansa lähtee. Joo, totta. Joo, joo. Mitenkäs teidän bändi on tänne asti lähtenyt vuoraan? Niin tuossa tuli keikankin aikana sanottua, niin suhteilla. Ilman minkäänlaista kompetenssia. Ikinä ei ole ulkona niin soitettu aikaisemmin, niin tunnettiin oikeat tyypit, niin nyt ollaan. Kuka teistä on sitä niinku imiä tyyppiä? Kuka saa asiat no tapahtua? Se vähän riippuu, että ketä imeitä. Toisella on syvempi kurkku Antin lannan. Antti vähän näyttää kyllä siltä. Mä tiedän. Siis Antti on tuossa. Ah, okei. Okay. Joo, näyttää sekin. Kyllä sinne uppoa. Ei siis, meillä on siis tullut puskassa tänään keikka lavalla, mutta Ari tosiaan imi sitä jonkun mulukkua, niin täällä ollaan. Niin väärää mulukkua, niin päästiin sakkolaan. Täällä ollaan, sakot tuli, että ei. Vetäkäs poi tykkösellä kaikki alas. Ei valmiita. No niin, jotakin tapahtui. Elikkä meillä tapahtui ihme. Me oltiin asetettu panoksia tonne alas. Sitten kun mä painan tämän alas, niin sitten tapahtuu ja näin tapahtuu. Mikäs teidän eri suunnat oikein on? Mitä? Eri suunnat bändissä. Eri suunnat? Nyt en ymmärrä. Mä oon tuommoista samaa kuin. Eli nyt meni vimpeliläiset ohi. Aa, pojat on siis Pohjanmaan poikia. Kaikkiläiset. Ihmettää, kun ei Nurmolaasta ymmärrä. Mites tää vimpeliläismiehen vaikutus näkyy? Me ollaan kaikki Vimpelistä paitsi Antti, että mä oon kaustiset. Antti vois vastata tämän. Mä hoidan tuon kansan. Miltä se tuntuu? Miltä se nyt tuntuu? Ai mikä? Vimpeliläisten kanssa tämmönen vaikutus. Mikä on Vimpeliläisten vaikutus? Vaikutus bändissä. En mä tiedä. Mä teen biisit ja ääni tänne ja kaikki. Pojat on vai semmosena niinkö jonain kilkkeenä siinä sivussa. Se on tosi mielenkuva. Joo. Mutta kyseessä on kuitenkin bändi. On joo. Hirveessä videessä tuossa. Oh. Vaan D-droppi, niin kaikki kuulostaa hyvää. Kukas teillä virittelee soittimet? Onks tarkan tekniikka? Se on siis tekniikka. Ai totta. Se on vaan niin helvetin nopeat, et kerennyt äskenkään nähdä, kun se kävi virittämässä. Mä oon luottanut aina siihen, että vehkeet ei tarvi olla kato vireessä. Silleen, että on kato paljon enemmän tilaa laulaa ulos sävelestä. Sen takia sä et oo soittamassa täällä muuten kuin väliajoa. Se on totta, se on aina kinkkinen kysymys. Tää on juuri tämä. Se oli hyöallikka. Damn. Nyt sattui kiveksi. Mikä on Tikka TV? Tikka TV on tämmöinen vaihtoehtoinen media. Mediahässäkkä. Harrastetaan hyvin vaihtoehtoista meininkiä. Poltetaan kirjoja ja kaiken maailman anarkistihommissa mukana, valovaltauksia ja kaiken maailman tätä. Noniin. Mikä tekee vimpeliläisestä tämän jätkän tausta bändin? Mikä tekee? No, sä koitat saada miestä, joka soittaa bassoa, niin laulamaan tuohon jutun päälle. Että mulla näkyy tällä hetkellä vain niinkö pyöreitä muotoja mun päässä. En tiedä, miten teistä laulaa. Meistä ei laula kukaan, me huudetaan. Mitä te haluaisitte huutaa? Mistä kuulee vähän rässinpää, niin täältä tulee huutoa. Kakkoonen. Saatiin pitkä tupa sittenkin.
kuin heilumaan. Pitkät kukat saati sittenkin heilumaan. Tähän mennään. Kuvaako tuo kamera?